Tervetuloa uuden jakson pariin. Ja tässä jaksossa me lähdetään vähän talviautoilemaan tällä mun hienolla Pemarilla. Mutta päivä alkaa siitä, että auto käynnistetään ja käydään tankkaamassa auto. Lähdetään tonne Hyvinkään vauhtipuistoon vähän jäärata ajoa tekemään. Ja nythän tää bensa näyttää olevan suhteellisen halpaa, että pistetään oikein neidille 98 tonne tankkiin. Tätä mä voin näyttää teille. Tuossa autossa ei muuta sitten toimi lämmiti, tuuleti. Syystä. Katsotaan miten pärjätään. Voi näyttää ikkunat vähän huuraa. No, nyt päästään aloittaa tankkaus. Siellä oli ilmeisesti sen verran katetta tilillä, että onnistuu tää. Tankin lukkuhan piti avata tuolta takakontista, kun ei se toiminut. Näissä on aika paljon semmosia pikkuvikoja, mitkä ei toimi, mutta ne ei häiritse varsinaista luisusuorituksia. Kylmä täällä ainakin. Mutta en tiedä hirveän paljon hintaero on ollut tuolla 98 ja 95, 10 sen. Koska laittaa ihan tankki täyteen. 94,60 €, 70 €, 52 litraa. 52 litraa mennä. 98 tankki. No onnikkaasti. Lukkiin. No. Jaha. Lähtenyt toimintaan. Tällaisella kaunokaisella tonne radalle lähetään ja siinä on kemppi perä. No kyllä te näitte edelliset videolta, että mitä kaikkea tässä on, mutta nyt se on tankattu. Lasit on vähän huurossa, kun siinä ei tosiaan toi tuuletus toimi, mutta enkelaitseja ei oo. Niitä ei radalla tarvitse. Lähdetään työntämään Hyvinkään sitä kohti. No, tällainen Keke muuten teki tämmösen lisähändärikahvan. On muuten pähe. Ja kattokaa mikä sisusta täällä on. Puolinahat ja kaikki. Mut ikkuna on vähän huurossa. Täällä pitää hanskat kädessä, kun tää ei toimi nää lämpärit, mutta ei sano mitään. Miten tää korjataan? Laittakaa sinne kommentteihin, että onko teillä sama ongelma. Okei, se on joku vipskaappeli, mutta mä pärjään. Mulla on talvivaatteet päällä, niin mä pärjään hyvin. Mä vähän mietin tässä, että menkö mä Hyvinkäälle vai tonne kaverin peltoradalle, kun se on semmosen väsännyt tohon Secret Placeen, niin katsotaan kumpaan mä nyt menen. Kello on nyt jo 1, niin mun pitää käydä vielä kahvilla, että eihinkö mä sinne Hyvinkäälle. Mut näette sitten kohta, että mihin mä oon mennyt. Tässä on tapahtunut tämmönen jonkunmoinen suhahtamisefekti, että eiköhän tää nyt sitten tähän näin. Hirveä posaus tuli vaan ja keittiköhän tää nyt sitten tähän. Otetaan vähän. En ehtinyt Rusutjärveä pidemmälle, niin otetaan mitä täällä on käynyt. Jahas. Täällä on lämmin. Täällä on varmaan joku täällä nyt on selkeästi vähän rikki mennyt. Vesi ei ole kiertänyt. Onkohan täällä ollut jäähdytyneestä ollenkaan? Joo. Tämmönen homma. Joku letku tästä nyt niinku ilmeisesti pamahti, mutta taisi olla meikäläisen ajoittaisi olla tältä päivää tässä. Joo, eli nythän tää Pemari sitten jätti tähän tielle, niin kyllä me kaikki tiedetään, mitä me tässä tilanteessa tehdään, kun tää ei ole muuten sitten edes mikään lavastettu tilanne, vaan toi oikeasti jätti tää auto tielle, niin mä soitan eri hinaukselle ja katsotaan miten käy. Tää on loppiaispäivä, pyhä päivä. Tuolta Tahkolta oli pikkasen nyt kokemukset tosta hinausaikataulusta, niin katsotaan mitä täällä Tuusulassa asiat menee. No niin, komoriesta. Mulla jäi auto tähän Rusutjärvelle. Kelle tää muuten tuli tää puhelu? Ei Pasille ei vissiin tullut tää puhelu. Joo. Ajattelin videoa vähän tehdä tosta, kun tää jäi tää meikäläisen Findriftin. Otetaan tähän, niin mä ajattelin, että onks Pasi töissä tänään, että joo. Okei. Joo, niin, moi. Marko sattuu asua tässä ihan vieressä, niin
Mennään vähän lämmittele. Pääsekö lämmittele? Niko? Morjesta. Ootas vähän. Mä laitan sut kaiuttimelle, kun tää on tää meikäläisen talviurheilu, niin mä vähän teen tähän YouTube-kontenttiin. Niin tota. Niin, eilähän kaikki meni ihan silleen hyvin ja teillä ei vielä tarvittu hinausta, mutta nyt mä olin lähes tuonne Hyvinkäältä tänne radalle ajamaan, niin tässä Rusutjärven kohdalla, niin otti noin lämmöt vähän silleen niin kuin enempi. Joo. Mittari otettiin tavallaan tappiin ja sitten siellä se syylärin vieressä oleva tämä apu, mikä tämä on, tämä paisuntasäiliö tai semmoinen pienempi, mikä siinä onkaan, mistä lisätään jäähdytinnestä, niin se vähän niin kuin sitten, siellä oli varmaan kuin jäälukko, kun siellä ei varmaan ollut glykoliin siellä järjestelmässä yhtään. No kun mä otin sen auton tuolta tallista ja se on ollut koko talven sieltä tallissa ja eilen meni kaikkia hyviä. Eihän mä tajunnut, että sinne ei ole kukaan lisännyt glykoliin. Nyt kun se oli aamupäivä ja yön tuossa vähän ottamassa viileyttä, niin se ei sitten oikein pelkillä vesillä mene näillä keleillä. Ei se ehkä mene. Toi on tuttu juttu. Joo. Siitä otti vähän toi viskoropelli, otti vähän siitä siipeensä ja sehän se paisari vähän niinku repes, mutta ei sillä oikein, nyt se on vähän niinku ilman vesiä, että se pitäis varmaan hinaa tästä poikkeen. No niin. No missäs päin sä oot? Missäs me Marko ollaan? Me ollaan Rusutjärven tiellä tässä melkein Hämeentien vieressä. Rusutjärven tie tästä, sit ku järvestä, mikä se onkimispaikka tossa noin? No se lautta, missä nää aikoina onkin tossa. Joo, Rusutjärven. Kilometri tosta Hämeentieltä. Joo, okei. Okay. Tämmöses pussapihki. Itseasiassa mä katsoin, että mullahan on niinku oikein vakuutuskin tossa vehkeessä. Marko ihmetteli, että miksi mä oon ottanut vakuutuksen tohon, mutta varmaan tämmösiä tilanteita varten. Niin, nimenomaan. Ja niinhän me yöllä puhuttiin siitä. Niin, no. Mutta sä odotit soittoa jo niinku yön aikaa, mutta nyt venähti tänne päivälle. No joo, ei se kyllä. Mä aika hyvin tossa sain silmät kiinni jotenkin. Ne muurautu kiinni, kun pääs aamuyöstä nukkumaan. Eihän. Joo. No on niin. Mutta kato, kuka meistä on lähimpänä siellä, niin me tullaan. Joo, selvä. Ei mitään. Niin. Jos viitit laittaa sijainnin vielä, niin mä lähetän kuskille, niin joo. Mun oma numero. Selvä. Kiitoksia. Jes, mahtavaa. Kiitos. Moi. Joo, Pasi oli ihan itse firman johtaja, niin niillä on autoja aika paljonkin, että jos mun pitää tallentaa tosta nyt, että joo. Joo, meikälän aletta hinaukselle osoitteen, niin nyt sitten ootellaan tota. Käydäänkö kahvilla? Käydään kahvilla. Käydään kahvilla, otan ovet tosta, ei noin lukkoa me asti mene, mutta otan tuon konepelikin. Se on tämmösen vanhemmilla autoilla, kun lähtee liikenteeseen, niin pitää käydä välillä ottaa evästä. Seuraavaksi sitten mennään hakemaan syyläri tuolta. Eiku mikä se oli? Paisari. Motonetti. Niko ja autot. Nissanit hajoaa ja näköjään ne pemaritkin hajoaa, mutta tää nyt meni vissiin ihan omaa piikkiin, kun en laittanut lykolia sinne. No niin, nyt on käyty Motonetissa ja on ostettu ropellia ja paisuntasäiliöä ja en kyllä tiedä yhtään, että kuka noin tonne asentaa. Ilmeisesti meikäläinen, tuskin siitä mitään tulee, mutta nyt me palataan tuohon auton luokse ja katsotaan, olisiko se eri hinaus jo tuolla paikalla. Jahas, täällä onkin hinnuri on jo valmiina, että näin se homma etenee. Täällä on Salama McQueen tullut paikalla. Morjesta! Moi! Pasi käski vähän koijata, että on neliveto. Älä vittu vaan, kun mä oon niin paljon pelännyt, että mä oon käyttää noin dolleja. Mä haluun joutua käyttää niitä. Joo, mä tossa ajattelin, että eihän mulla tässä mitään hinauslenkkejä oo missään, niin tämähän meneekin tälleen. Joo, siis normaalisti autoissa, kun pidetään hinaus, niin jokaisessa autossa on tommonen ja
Mä en tiedä missä se tässä autossa on, että onko se tota... Siihen ruuvataan semmonen lenksuni. Mä en tiedä missä se on, niin... Tää onnistui tällä lailla. Mitä sanotte teippauksesta? Onko päheät teipit? Joo, onneksi Marko oli tässä vieressä lähistöllä, niin sai vähän lämmitellä ja käytiin hakemaan osat. Ja nyt me mennään Sterihinauksen tallille. Kiitoksia avustajani. Mä tuun sitten illalle kahville. No niin, moikka. Voidaan mennä. Se on niinku let's go vai? Joo, let's go. No niin. No niin, minnes mennä? No mennään nyt sitten Sterihinauksen hallille. Tiedätkö mikä tässä on kaikkein sitten koomista? No? Niin mähän en oikeasti edes tiedä, että onko mulla kaikki osia ja mitä tässä tapahtuu, mutta se varmaan selvii meille kaikille tässä. Se selviää hetken päästä. Täällä on nappaja kuin lentokoneessa. Että mitäs nappeja täällä niinku on? Siinä on majakat, huomio, tai noi työvalot, tuossa on ulosotto, tuossa on ilmakompuran nappi ja tuossa on kamera. Et saa jatkuvalla syötöllä päälle sen. Tuossa oli viime viikolla oli noin kovat pakkaset, niin oliko kollegoilla paljon ruuhkaa? No kyllä ilmeisesti on ollut. Mitä on kuullut johtajan suusta, niin kyllä. Onks teillä tommoset apuvirta kunnon boosterikaapelit, joo, että joo, lähtee? Apuvirran antoa ja YMS. Kyllä. Saatiin suoraan nosturille tää tätä laskettua, niin aika kova juttu. Eli mitä tässä on nyt käynyt, niin tää ropelli, tää on vähän huonona, mä ostin sen uuden. Sitten tämä paisuntasäiliö on nyt rikki ja se pitää irrottaa. Nyt lähdetään katsoa sitten, että mitä kaikkea pitää irrottaa, että on saa irti. No sulla on siellä vähän lektin vaihtoa ja paisuntasäiliön vaihtoa. Tsemppii sulle, että lähden jatkaa töitä ja... Toivotaan, että tämän päivän puoleen vielä sun pajotettu läjää. Joo. No mä laitan Pasille viestiä, kun tää on valmis. No niin, ei mitään. Hei, kiitoksia. Kiitos. Tästä ja nostoripaikasta ja homma toimii. Homma toimii. Tähän jonkun aikaa oli vesillä ja näin, niin yksi mikä pelko on, että onks kansipahvi mennyt, niin mä katsoin, että onks täällä Eihän täällä ois vettä. Eihän täällä on niinku kansipahvi mennyt. Noni, se on muuta kuin... Nyt mä en muuten tainnut katsoa, että paljon täällä on öljyä. Ostin sitten öljyä, ihan uutta öljyä tonne lisää, että ei oteta jätesäiliöstä. Että mä otin mobiilin 5V30, niin sitä lisätään tänne. Katsotaan, kyllähän siellä on öljyä. Miten jonkun takia se sitä öljyäkin herjasi? No, mä voin varmaan palauttaa sen, niin ei budjetti me piloille. No, tässä on tällainen lenkki, tämmönen tuolla alhaalla, niin se on vielä kiinni siellä. Tänne ei meinaa mahtuu... Tänne oikein meinaa mahtuu käsi, mutta... No mutta onneksi tää onkin rikki jo valmiiksi tämä näin, niin... Sitten tänne saa hyvin tämän käden tästä näin, niin... Noin. Oho. No sitä varmaan noin paljon pitänyt vetää. No, lähteekö se nyt? Ei. Hetkone. No niin, nyt on pienellä konsultaatioavustuksella saatu säiliö pois sieltä. Ja tämähän oli aika rehellisesti räjähtänyt. Onneksi tämä eikä kansipahvi, mutta siitä on nyt ropelli pois ja säiliö pois. Ja nyt mä sitten vertailen, että nämä on samanlaisia ja laitan tämän uuden säiliön tilalle. Ropelli oli vähän ottanut kipeätä. Tääkin on aika tuoreen näköinen, että varmaan joskus muullakin on käynyt tällainen. Nyt tässä on uusi. Tää on varmaan laturin joku tuuletus. Tätä voisi vähän petrata ja laittaa lisää jesaria, niin kuin entinen edelleenkin tehnyt. No niin, seuraavaksi onkin sitten jäähdytinnesteen laitto ja toi ilmaus. Mä laitoinkin ton ropellin tohon. Ropelli on paikallaan uusi ja mä lisään vähän öljyä myös. Laitan tämmöstä mobiilin 5V30, varmaan sopii kaikkiin autoihin. Katsotaan, jos se lähtee siitä ilmaantumaan. No niin, katsotaan miten tää osuu. Ykkösellä tonne vakaa kasi, kattokaa kun ei tärise. Oi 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 oi. Ihan niin kuin olisi ammattilainen laittanut. Kattoo vaan kun se menee sinne.
Ai niin joo. Nyt pitäis kattoo, että... Ui! Ei. Kyllähän se sitä vuotaa. No nyt se vuotaa just siitä, mistä mä ajattelinkin. Eli toi alavesuletku, mitä ei vaihdettu. Mä meinasin selviä tästä tapauksesta niin kuin ihan on my own, mutta niinhän se vaan Makke löysi tiensä tänne näin ja tuli jeesaamaan. Oho. Hyvin menee. Nyt ollaan sitten siinä tilanteessa, että saatiin Makke. Älä lyö yhtään sen alemmas, se menee läpi tosta. Makke. Vähän voisi lisää flashbackit. Ai niin joo. 5 vuotta aikaisemmin. Niin mä löin Makkeen naamaa, kun se yritti laittaa turvaloita mulle. Mut sitä ei kuvannut. Jos nää vyöt ei jostais, niin lähtis. Itse asiaa. Nyt on letku kiinni, auto ei enää vuoron vettä. Nyt ruvetaan ilmaamaan ja toteamaan, että se patentti ei pitänyt. Siis ajattelin, että mä saan itse korjata tän, mutta ei se onnistunut. Mutta totana, nyt me laitetaan tää käyntiin tää vessa ja katsotaan, että vuotaako tää. Elikkä siellä oli yks mennä letku, mikä vuosi, mutta... Alavesi letku oli mennyt poikki. Vähän lyhenneltiin ja laitettiin klemmari. Lähes sytytysvirrat eka. Sitten sieltä ihan kuumimmalle säädät ne hottia hottia. Ja sitten otat sen auton vielä pois päältä. Pistä puhallusnappia painaa. Noni. Ja toikin toimii sitten. Laitetaan nyt vähän öljyäkin sinne, kun kerran lähti käyntiin, niin lisätään nyt vähän tätäkin. Paljon. Paljon siellä oli vajaa? No laita sellainen 2 litraa sinne. Se oli ihan alarajas. Noin, tos. Häh? Tos. Joo. Tai siis se oli niinku sit, vai onks litra? 1,5 litraa. Litra on aina merkki. Jos on alataso. Okei, no sit litran. Siellä on, no nyt siellä on varmaan litra. No on siellä jotain. Nyt siellä ainakin on. Näinhän mä vähän ylitäyttää, koska se häviää sitten pikkuhiljaa sieltä. Että... Ei tarvi, tälleen nää vaihot tulee. Tässä on automaattivaihto niin sanotusti. Kiitos kun katsoit jakson. Muista painaa sitä peukkujuttua. Ja tämmönen oli tää meikäläisen ratapäivä tänään. Ja tota noin niin. Toivottavasti seuraavalla videolla päästään sitten ihan niinku ajamaan. Hei, kiitos kun katsoit videon ja ensi videoon.